Joulu lähestyy kovaa vauhtia ja me ollaan tämän Oksaharjun osavuosikatsauksenkin kanssa vähän myöhässä, mutta tervetuloa! Nyt katsotaan siis Q3-tuloksia ja Jukkakin sieltä joulumaasta lähettää terveisiä ja kertoo omia näkemyksiään, että mitä Helsingin pörssissä nimenomaan nyt sitten Q3 on tapahtunut ja mitä voidaan sitten tässä lähi- ja vähän pidemmälläkin tulevaisuudessa niin voidaan odottaa. Mutta ehkä voitaisiin ihan alkuun katsoa, että mitä markkinoilla on tapahtunut nyt tässä viimeisten vuosien aikana. Eli Helsingin pörssi, niin sehän totta kai droppasi korona-aikaan kovaa niin kuin kaikki muukin. Sen jälkeen saatiin tämä kova V-muotoinen elpyminen ihan tästä keskuspankkipolitiikasta johtuen hyvin pitkälti. Saatiin isoja elvytyspaketteja ja paljon rahaa markkinoille, niin pörssikurssitkin ampas kovaan nousuun. Mutta nyt sitten tämä vuosi, niin ollaan oikeastaan aika lailla vaan lasketeltu alaspäin, eli ei ole sillä ollut hirveän kivaa oikeastaan kellään sijoittajalla ollut, että oikeastaan kaikki omaisuusluokat on tullut alaspäin, mutta sitten jos pistetään perspektiiviin asioita, niin loppujen lopuksi jos katsotaan vaikka tätä Helsingin pörssin kuvaajaa tässä, niin mehän ollaan aika lailla tuolla niin kuin koronahuippujen tai koronaa edeltävien huippujen tasoilla suurin piirtein, eli tässä on nyt sitten vaan tämä 2-3 vuoden kehitys sitten syöty, ja loppujen lopuksi niin finanssikriisissä ja IT-kuplassa, niin siellähän jouduttiin ihan niin kuin vuosikaupallakin, varsinkin siellä IT-kupla-aikaan, niin vuosikaupalla jouduttiin mörnimään siellä pohjamudissa ennen kuin päästiin sitten edes samalle tasolle, missä oltiin oltu, niin siinä mielessähän tämmöinen vuoden mittainen pudotus, niin eihän tämä oikeastaan siinä mielessä ole hirveän pitkä edes. No se on juurikin näin, ja ei pelkästään vuoden mittainen pudotus, vaan se, että laskuprosentit huipuista niin on jäänyt noin 25%. Monella markkinalla, kun katsotaan viime vuonna saavutettuja huippuja tämän vuoden pohjalukemiin. Että tosiaan yksinkertaisesti, jos katsoo tässä 3 vuoden indeksikehitystä Helsingissä ennen osinkoja, niin se, missä tänä vuonna markkina on käynyt Helsingissä pohjassa, on käytännössä 2 vuoden takainen Q4 20, eli ensimmäisen koronavuoden syksy tai loppuvuosi, jolloin sitten muun muassa rokotekehitys tuli markkinoille ja tiettyä toiveikkuutta sitten yhteiskunnan rajoitteiden purkamisen kautta. Tässä on olennaista tarkastella, nyt katsotaan finanssikriisin jälkeen, niin keskuspankki on pelastanut markkinat tosi monelta harmilta ja riskiltä. On ollut eurokriisin aikaa Euroopan keskuspankki sanoi pääjohtajansa suulla, että eurolle tehdään niin kuin whatever it takes, kaikki mitä vaan, jotta euro pysyy pystyssä. Tuettiin Etelä-Euroopan valtioita, niiden lainakorkoja. Oli Trumpin vaalivoitto, joka aiheutti tietynlaista paniikkia osassa markkinoita. Oli Brexit-äänestyksen tulos, joka aiheutti tiettyä paniikkia. Oli kauppasodan uhkaa Yhdysvaltain ja Kiinan välillä, ehkä osaltaan myös Eurooppakin liittyi ainakin retoriikassa siihen. Sitten oli pandemia ja on ollut monta muuta yksittäistä. Oli niin kuin Krimin hyökkäys 2014, mutta keskuspankki on pystynyt rauhoittamaan markkinat. Se maailma, mihin me on nyt viimeisen 12 kuukauden aikana tultu, niin se markkinapaniikki, niin sen juurisyy on nimenomaan keskuspankki, eli keskuspankki ei voi itseltään kuitenkaan rauhoittaa markkinaa, eli se mihin kaikenlainen nollakorko, miinuskorko maailma, keskuspankkielvytys johti lopulta, oli se, että inflaatio tuli reaalitalouteen. Me nähtiin tässäkin pitkän aikavälin kuvaajassa, että inflaatio oli jo omaisuusarvoissa, eli osakekurssien kehityksessä, yrityskauppojen kehityksessä, listautuvien yhtiöiden arvostuksessa, tonttien hinnoissa, asuntojen hinnoissa, tuli virtuaalivaluuttoihin, hintojen moninkertaistuminen, tuli jopa meemiosakkeet, oli niin kuin valtaosa omaisuusluokista, jotka hyötyivät siitä, että rahaa oli taloudessa paljon ja riskinottohalua oli paljon. No nyt sitten kun inflaatio lähti kuitenkin laukalle ja siirtyi viimeistään pandemiasta tähän reaalitalouteen, eli jo tämän vuoden alussa ennen nykyisen laajuista hyökkäyssotaa Ukrainassa, niin inflaatio oli yli 4% Suomessa, ja sitten energiakriisin kautta niin ollaan lähennelty 10% tasoja, niin keskuspankkien on tänä vuonna ollut pakko puuttua siihen nostamalla korkoja, jotta inflaatio lähtisi taittumaan, ja tämä korkojen nousu on se teema, mitä mäkin olen toistakymmentä vuotta kommentoinut eri paikkaan, että mitä osakemarkkinalle käy silloin, kun korot nousevat. No tosi monta vuotta tuskaisesti odotettiin sitä korkojen nousua, mutta nyt me ollaan nähty korkojen nousu ja yhdistettynä inflaation nousuun 40 vuoden huippuun, niin se ei lähtökohtana tee hyvää yhdellekään markkinalle, mutta tietty perspektiivi siinä, että reilu 20% huipuista alaspäin, varsinkin tämän pandemia-ajan niin kuin roiman nousun jälkeen, niin tässä on käytännössä nollattu vaan noin 2 vuoden tuotot, nyt ollaan pohjilta tultu jo takaisin ylöspäin, niin tämä ei romahduksen määritelmää täytä. Tämä täyttää toistaiseksi laskumarkkinan määritelmän, mutta mikään syvä laskumarkkina tämä ei historian
hintapuussa vielä ole, ja tiettyjä vakaantumisen merkkejä on nähtävillä. Voiko markkina nousta sitten ylipäätään silloin, kun korot nousee? Onko sulla tietoa siitä, että miten se aikaisemmin on ollut? No ihan historiadataa ei ole riittävän edustavasta tutkimuksesta olemassa siihen, mutta jos me katsotaan vaikka finanssisektoria, niin nollakorkojen aikaan vaikka pankkimaailma toki kohtasi Euroopassa varsinkin Etelä- ja Keski-Euroopan valtionvelkakriisin ja erilaiset sidonnaisuudet, mitä pankit ristiin olivat rahoittaneet muun muassa valtionvelkainstrumentteja tai niihin sijoittaneita tahoja, mutta samaan aikaan nollakorkojen ja miinuskorkojen aikaan niin tuli digitaalista kilpailua lisää, tuli finanssikriisin ja eurokriisin jälkeistä sääntelyä lisää, ja pankkimaailmassa kannattavuudet oli hyvin, hyvin koetuksella. Niin me ollaan nyt nähty jo tuloskaudella, että hyvin johdetut pankit pystyvät taas nousevien korkojen aikaan tekemään sitä perusliikevaihtoon, eli korkokatettaan, kun markkinakorot nimenomaan viitekorkojen tasolla ovat positiiviset. Niin on tiettyjä segmenttejä, jotka pystyvät parantamaan tuloksellisuutta, mutta tässäkin on tärkeää erottaa kaksi asiaa, mitkä liiketoiminnat hyötyvät korkojen muutoksesta, ja toisaalta se ei välttämättä kulje käsikädessä heti kurssimuutoksen kanssa, että kurssi voi kyllä tulla alaspäin, vaikka liiketoiminnan näkymä paranee, silloin kun kyse on markkinaa ylipäätään koskevasta riskitason noususta ja sijoittajien halusta vähentää omistuksia vaikkapa osakemarkkinoilla. No miten sitten tämä keskuspankkien toinen kiristysmenetelmä, eli kun taseita pienennetään, eli rahaa periaatteessa lähtee markkinoilta, niin voiko silloinkaan osakekurssit nousta? No laajassa mittakuvassa ei merkittävästi, koska sen nousun ajuri on nimenomaan ollut se, että taseet ja ylipäätään taloudessa virtaavan rahan määrä on kasvanut, ja se vuosikausia hoilutettu mantra on ollut se, että ei ole vaihtoehtoa osakemarkkinoiden ulkopuolella rahalle, kun korot tuottaa nollaa tai miinusta, ja kaikkien muidenkin omaisuuserien arvo on noussut ja tuotto-odotus on sikäli heikentynyt. Että totta kai se, että rahan määrä taloudessa ja sijoitusmarkkinoilla vähenee, niin se asettaa ainakin entistä kriittisemmän riman, että mihin sijoituskohteisiin ja omaisuusluokkiin rahaa menee. Toisaalta mä näen, että me ollaan erittäin ilahduttava tavallaan kansankapitalismi ja kotitalousomistajuuden kasvu nähty Suomessa jo vuosien ajan. Tämä nykyinen tilanne, missä asuntolainoihin tulee vuosien tauon jälkeen positiivinen viitekorko, se vie sitä säästämisen ja sijoittamisen kykyä. Nyt alkanut talvi näyttää sitten, että kuinka paha se energiakriisi on sähkölaskulla, miten ruoka kallistuu ja kaikki muu. Että paljonko sitten yksityiseltä markkinalta myös sitä niin kuin sijoitusmarkkinoille kykeneväistä rahaa vähenee, kun fokus siirtyy siihen arjesta selviytymiseen. Et tietyllä tavalla mä en näe, että kyse on niin kuin perustasolta kääntyminen romahdukseen, vaan pikemminkin se, että me elettiin niin monta vuotta ultraelvytysajassa, että sieltä niin kuin kaikista kuumimmalta kuplalta me ollaan vasta palattu tai palaamassa perustasolle eikä minnekään kuoppaan. Et jos miettii tilannetta, että asuntolainojen yleisin viitekorko 12 kuukauden Euribor oli yli 6 vuotta miinuksella, ja viitekorosta säästetty raha voitiin käyttää kulutukseen, ostaa vaikka pörssiyhtiöiden tuotteita ja palveluita, tai säästää ja sijoittaa ja luoda kysyntää sijoitusmarkkinoille, niin sitä rahaa lähtee aika paljon nyt pois näistä molemmista, ja samaan aikaan nousevat korot aiheuttaa valtiontalouteen erilaisia kiristys- tai leikkauspaineita tai veronkorotuspaineita, niin tietyllä tavalla me nyt nähdään, että mikä on se todellinen elintaso vaikkapa Suomessa semmoisessa markkinassa, missä lainarahalla on joku hinta, ja se, että hinnat eivät ole ikuisesti niin kuin 0 tai prosenttia per vuosi nousemassa, vaan nyt tänä vuonna poikkeuksellisesti noin 10%, niin tietyllä tavalla mä näen, että markkinalla ei tämmöistä V-tyylistä paluuta sille nousu-uralle ja sinne, mistä lähdettiin, ole välttämättä tässä kuopassa tarjolla, koska se mun nähdäkseni edellyttäisi sen, että shokin jälkeen korot taas palaisi nollaan tai miinukselle ja inflaatio palaisi lähelle nollaa, ja pikemminkin Euroopassahan on huolehdittu siitä, että kääntyvätkö hinnat laskuun. Nyt sitä puhetta jo viimeiseen 12 kuukauteen tai 18 kuukauteen ollut, mutta se, että kyllä me löytäneemme edestämme korkotason, joka on joitakin prosenttiyksikköjä positiivinen, ja inflaatiotason, varsinkin tämän pitkän ajan energiasiirtymän kautta, jossa sitten inflaatio on vuosittain enemmän kuin noin prosentti, mitä se on ollut finanssikriisin jälkeen. Mutta ylipäätään tässä on tärkeää, että me voidaan tunnistaa useampia uusia normaaleja. Yksi on se, että keskuspankit eivät elvytä ultramaisesti, kuten 2010-luvulla. Korot ei ole ikuisesti miinusta tai nollaa, vaan on olemassa rahalle hinta.
Toisaalta meillä on tietty uusi normaali geopolitiikassa, on entistä enemmän idän ja lännen välistä. Meillä on kolmas uusi normaali on energiapolitiikassa yhdistettynä ilmastokriisiin ja sen vastaiseen taisteluun. Ja meillä on sitten inflaatio-ongelma, eli tietyllä lailla kotitaloudet kärsii tässä eniten, kun taas hinnoitteluvoimaiset yritykset pystyvät parantamaan tuloksia ja jopa kasvattamaan markkinaosuuksia verrattuna heikompiin kilpailijoihin. Et mä näen, että tässä niin kuin sekä kotitaloudet, mutta valtiontaloudet, mutta myös niin kuin BKT-alueet, ne menee niin kuin eri suuntiin enemmän kuin aiemmin, varallisuuserot kasvaa ja menestyjät ovat harvemmassa, mutta ne menestyvät sitten entistä enemmän. Et tietyllä lailla, jos miettii sitä, että aiemmissa markkinakriiseissä koko markkina on lähtenyt nopeasti uuteen nousuun, niin mun on vaikea tunnistaa tässä tilanteessa, että vaikka me pohja löydetään ennemmin tai myöhemmin, niin mikä triggeri tai katalyytti ajaisi koko markkinan nopeaan uuteen nousuun, varsinkaan Euroopassa, vaan pikemminkin pitää entistäkin tarkemmalla tavallaan harjalla kammata niitä kohteita, mitkä sitten ottaa pitkään salkkuun. Mutta ylipäätään tämä heilunta, niin tämä totta kai heilunta itsessään lyhyen aikavälin kaupan kävijöille, niin tämähän on ollut äärimmäisen tervetullut viimeisen 12 kuukauden aikana, koska me mentiin monta vuotta käytännössä joko jatkuvasti nousevassa markkinassa tai sitten tosi maltillisten päivänmuutosten markkinassa, missä ei ole voinut edestakasta ostamyynliikettä tehdä. Niin kuin tässäkin on varmaan useaseen otteeseen mainittu, niin ollaan nähty laajamittaista laskua oikeastaan kaikkialla koko tämän vuoden aikana. Ja nyt sitten kumminkin niin viime niin kuin oikeastaan kuukauden aikana tai 2 kuukauden aikana niin ollaan nähty koviakin nousuprosentteja tuolla indeksitasolla. Eli siellä on varsinkin tämä DAXi, niin siellä on 22% tultu jo tämän otannan mukaan sieltä pohjista, missä käytiin nyt tuossa syksyn aikana. Eli ollaan nähty tavallaan kovaa laskua tänä vuonna, mutta sitten taas toisaalta niin ainakin joissain indekseissä niin ollaan nähty jo sen verran kovaa nousua, että periaatteessa voitaisiin sanoa jo, että ollaan niin kuin nousumarkkinan puolella. Eli tämä on siinä mielessä vähän jakomielinen, että me ollaan nähty kovia laskuja, edelleen jotkut indeksit on tullut tosi kovaa tonttiin, mutta sitten taas niin kuin tällaiset yksittäiset indeksit siellä täällä on näyttänyt vähän tämmöisiä niin kuin, virkoamisen merkkejä, niin ilmeisesti se lama, mitä pelättiin vielä tuossa noin vuosi sitten, niin ilmeisesti sitä nyt ei ainakaan näiden valossa olisi tulossa. No joo, täsmälleen näin, että ehkä voisi tiivistää, että laman todennäköisyys on pienentynyt merkittävästi nyt syksyn aikana. Että toki se edelleen on mahdollinen, niin kuin kaikki muutkin skenaariot. Mutta jos katsotaan syyskuun viimeistä viikkoa, nämä keskivertosuomalaissijoittajalle olennaiset länsi-indeksit, niin ovat palautuneet erittäin merkittävästi. Helsingin indeksi 20% ylöspäin, Dow Jones lähes 20% Yhdysvalloissa ja Saksassa, siis maassa, johon tämän energiakriisi ja tulevan talven piti kaikista pahiten osua, niin 22% indeksi syyskuun viimeisen viikon pohjista ylöspäin. Eli tietyllä lailla markkina katsoo nyt 6-12 kuukautta eteenpäin, että talous kehittyisi pahimpia pelkoja paremmin. Tässä on parikin eri taustatekijää. Yksi on se, että inflaatiolukemat, vaikka ovat äärimmäisen korkeita tällä hetkellä, niin ovat viime aikoina osoittaneet tasoittumisen merkkejä, jopa lievän niin kuin huipulta laskemisen merkkejä, jolloin markkinoilla on sitten ennakoitu, että keskuspankkien ei pitäisi korkoja nostaa niin korkealle ja niin nopeasti kuin kenties vielä aiemmin tänä vuonna on pelätty. Toisaalta tämä energiakriisi, nyt on varsin lauhaa alkutalvi tai loppusyksy ollut, ja sitten se, että sähkön kulutustottumuksia muuttamalla, niin voi olla hyvin, että Eurooppa pärjää tämän tulevan talven. Ja sitten kolmantena niin Q3-tuloskausi Yhdysvalloissa valtaosa yhtiöistä ylitti ennusteet, raportoi hyvän tuloksen, mutta kun katsotaan tästä Helsingin pörssin yhteenvetoa, niin 25 suuryhtiön joukosta keskimääräinen liikevaihdon kasvu 15% mediaanilukuna, tuloskasvu vieläkin hieman kovempaa, 16%. Et vaikka me otettaisiin 10% inflaatiolukema näistä kasvuista pois, niin reaalikasvua kuitenkin 5-6% markkinassa, mikä on nimenomaan tämän kolmoskvartaalin heinä-syyskuun aikana muuttunut erittäin dramaattisesti viime vuoteen nähden, eli meillä on Euroopassa nyt energiahinnat noussut merkittävästi, meillä on markkinoilla käytännössä 3% korkeampi viitekorko kuin oli vuosi sitten, meillä on inflaatio
inflaatio yli kaksinkertaistunut vuoden takaisesta ja talouden kasvuennustet on tullut alaspäin. Siitä huolimatta pörssiyhtiöt näyttää, että reaalikasvua pystyy saavuttamaan. Ja itse asiassa koko pörssiä kun tarkastellaan, niin tulostrendi parani jopa Q2 verrattuna Q3. Eli tietyllä lailla, mikä on niin kuin looginen sijoittajan ajatusharha, niin se, että meillä on kotitalouksien talouskriisi, että on kallistuva ruoka, kallistuva energia, kallistuvat asuntolainakorot ja asumisen niin kuin hoitokulut tai vastikkeet ylipäätään, niin tämä on niin kuin kotitalouksien kriisi ennen kaikkea, kun katsoo pörssiyhtiöiden tuloskauden valossa. Pörssiyhtiöt itsessään raportoivat hyviä tuloksia keskimäärin ja koko vuoden näkymiä. Valtaosa kommentoi, että tuloksella on kasvuedellytykset, mikä antaa sitten olettaa oikeastaan yllättäenkin, että ensi vuonna Helsingin pörssissä voidaan lähennellä kaikkien aikojen osinkovuotta, mikä ei sitten niin kuin rivikansalaisen tajuntaan välttämättä mahdu lainkaan, että miten tämmöisen taloustilanteeseen pörssiyhtiöt voisivat pystyä maksamaan ennätysosinkoja tai lähelle ennätysosinkoja. Mutta nähdään, että se yhtiöiden sietokyky talouden epävarmuuksiin, niin se on erittäin korkealla tasolla. Toki se, että korot on noussut nopeasti, koron nousu ei ole mennyt vielä läpi koko talouteen, yritysten kysyntään, yritysten rahoituskustannuksiin. Inflaatio ei edelleenkään ole palautunut sieltä huipulta, vaan tasoittunut vasta sinne. Me voidaan nähdä vielä käännettä heikompaankin, mutta se, että pahimpiin pelkoihin nähden tämä Q3-tuloskausi, niin tämä oli erinomaisen hyvä suuressa kuvassa. No sitten jos katsotaan vähän konepellin alle ja katsotaan OMXH25-indeksiä, eli Helsingin pörssin 25 vaihdetunta pörssiyhtiötä, niin millaisia tuottolukemia siellä on tämän vuoden aikana tullut? Ja jos tosiaan Helsingin pörssi on niin kuin kokonaisuudessaan tullut sen noin 10% alaspäin tämän vuoden aikana, niin tästä taulukosta nähdään, että siellä on hajontaa todella paljon. Eli siellä on tuommoisia lukemia kuin -67% esimerkiksi Nokian renkaissa, varmaan tämän Venäjä-homman myötä. Sitten taas toisaalta Orion ja SSAB niin toimittanut tuommoisia yli 20% tuottoja tämän vuoden aikana. Eli tässä on hajontaa selkeästi paljon enemmän kuin jos vaikka vertaa viime vuosiin. Kun indeksi on tämän loppusyksyn nousun jälkeen enää noin 12% alle vuoden alusta ilman osinkoja, eli osinkojen jälkeen alle 10% negatiivinen tuotto, niin ani harva yksittäinen yhtiö on tuottanut edes lähelle indeksin tuottoa, vaan joko ollaan menty selvästi paremmin. Täällä on esimerkkinä Orion, SSAB, Neste, Sampo ja UPM, jotka ovat jo ennen osinkoja tuottaneet plussaa vuoden alusta. Ja sitten taas kolikon kääntöpuolella punertaa vähintään kolmanneksen romahduksella muun muassa Venäjä-riippuvaisia tai energiakriisiriippuvaisia yhtiöitä, kuten Fortum ja Nokian renkaat. Toisaalta täällä on selviä laskijoita monessa viime vuosien kasvuyhtiössä, ei niinkään välttämättä sen takia, että yhtiöiden kasvutarina olisi kokenut jonkun pysyvän kolauksen, vaan se, että markkinakorkojen nousu aiheuttaa sitten arvostuskertoimiin tai puhutaan sallittaviin arvostuskertoimiin tasokorjauksen alaspäin, eli siinä missä markkina on aiemmin antanut jollekin yhtiölle korkean PE-luvun, nyt se saa vähemmän korkean PE-luvun, kun laskentakaavassa markkinakorko on korkeampi. Toki monella kasvuyhtiölläkin se kasvuvauhti on hidastunut, mutta nämäkin yhtiöt, jotka on 10% miinuksella, eivät välttämättä Q3 nyt ole raportoinut tuloksen laskemista viime vuoteen, vaan tuloskasvu on voinut jatkua. Kyse on ennen kaikkea tämän korkomaailman muutoksen aiheuttamasta arvostuskertoimien muutoksesta, ja sen takia markkina- ja sijoittajat seuraavat erittäin tarkkaan sitä inflaation kehittymistä, milloin keskuspankki voi palata taas vähitellen markkinoita tukevaan korkopolitiikkaan, kun nyt tänä vuonna sitä on kiristetty. Me itse asiassa nähtiin Yhdysvalloista, kun tuli lokakuulta inflaatioennakkotietoja, niin markkina nousi yli 5% ja Nasdaq jopa noin 7% päivässä, kun nähtiin, että inflaatiotahti alkaa rauhoittua, tai ainakin kuukausitasolla se rauhoittui, niin markkina on hyvin herkkä tarkastelemaan nyt sitä, että milloin korkopolitiikka palautuu markkinaa tukevaksi, koska Helsingin pörssissä keskivertoyhtiö, varsinkin suuressa päässä, ei ole millään lailla kriisiyhtiö tällä hetkellä, vaan pois lukien nämä geopoliittisesta riskistä merkittävästi kärsivät yhtiöt, niin yhtiöillä kasvu- ja kannattavuuden ja vakavaraisuuden ja maksukyvyn tunnusluvut on yleisesti erittäinkin hyvällä tasolla, ja se markkinaturbulenssi, niin se on enemmän ollut sitten keskuspankkipolitiikan muutoksesta johtuvaa, ja tosiaan kuten sanoin, osinkokautta ja tuloskautta silmällä pitäen, niin ne kertovat kyllä aika eri tarinaa kuin kotitalouksien pankkitili. Yrityksellä tuntuu menevän ihan ok kumminkin tällä hetkellä, jos tuota Q3-tuloskautta katsoo, niin miten sitten kotitalouksilla? Siellähän totta kai jonkinnäköistä varallisuutta on kumminkin kertynyt tässä, ja tavallaan siellä on just se varallisuus, mikä sitten kumminkin menee kulutukseen. Eli miten tämä kaikki tämmöinen energiakriisi ja kasvavat korot ja muut, niin miten ne vaikuttaa sitten tähän
talouden koko pyörimiseen? No, tässä on tosiaan muutama viime vuoden aikana Suomi saanut paljon uusia kotitalousomistajia ja 1 miljoonan omistajan raja meni Suomessakin rikki tuossa joitakin kuukausia sitten. Osakesäästötili on aktivoinut uutta sijoittajakansaa, uutta sukupolvea, on sukupuolten välinen tasa-arvo toteutunut aiempaa paremmin osakemarkkinoilla, tosi paljon niin kuin positiivista nimenomaan siihen nähden, että miten lähdetään sijoittamaan, miten sijoittamisesta puhutaan ja miten se koetaan. Mutta jos miettii edelleen sitä suurta kuvaa, niin suomalaiset kotitaloudet käytännössä 2 asiaan ehkä liiankin paljon edelleen nojaa, eli se, että suurin sijoitus on yleensä se, että lyhennetään omaa asuntolainaa. Toiseksi suurin sijoitus on se, että säästetään sukan varteen tai käyttelytilille, pankkitilille, missä on jonkinlainen korko. No, jos nyt mietitään vaikka tätä, mihin nousevat korot on johtanut asuntomarkkinoilla, Suomi mukaan lukien, mutta myös monessa muussa Euroopan maassa, niin asuntokauppojen määrät, riippuen onko uudistuotantoa vai vanhaa, niin 10% laskua. Pääkaupunkiseudulla lokakuussa taisi olla uudistuotanton myynti -80%. Ja jos vertaa tämän hetken kauppahintoja viime kevään huippuhintoihin, niin yli 10% laskuja asuntohinnoissa 6 suuressa suomalaiskaupungissa, osassa yli 10%, osassa hieman alle 10%. Sitten jos me mennään siihen, että ihmisellä on keskimäärin 22 vuoden asuntolaina, kun katsoo Suomen Pankin tilastoja niin kuin uusista asuntolainoista, niin käytännössä asuntolaina, jos on 22 vuotta, niin se pääomahan lyhenee noin 5% per vuosi. Et maksat viitekoron ja asuntolainan pääomaa lyhennetään noin 5% vuodessa, vähän alle, jotta se 100% on maksettu 22 vuoteen. No nyt kaikki ne kasvavine vastikkeineen ja sähkölaskuineen, niin jos se lainapääoma lyhenee noin 5% vuosi ja asuntohinnat tulee alaspäin puolessa vuodessa jo melkein 10%, niin sähän vaikka sä lyhennät asuntolainaa, maksat kasvavat vastikkeet ja sähkölaskut, sun nettovarallisuushan laskee, se ei kasva. Eli se säästäminen asuntoon ei niin kuin toimi siinä, missä se on toiminut niin kuin vuosia ja jopa vuosikymmeniä taaksepäin. Toisaalta sitten meillä on inflaatiolukemat 8 ja 10% välillä, riippuen puhutaanko me Suomesta vai euroalueesta. Se, että sä saat pankkitilille tai käyttötalletustilille jonkinlaisen koron tässä ympäristössä, se häviää monella prosenttiyksiköllä inflaatiolle. Eli se talletustilin ostovoima, paljonko voit ostaa saamiesi korkojen jälkeen tuotteita ja palveluita, niin vähemmän kuin aiemmin, koska se korkotuotto ei yllä inflaatioon. Eli tämä perinteinen säästämisen malli, millä kotitaloudet on omaa asuntolainaa lyhentää ja sukan varteen säästäen tehneet itselleen varallisuutta, niin ne molemmat mittarit menee alaspäin, sekä korkotuotto että asunnon arvo, vaikka olisit kasvukeskuksessa. Jolloin sitten tullaan tähän tietynlaiseen ikuisuuskysymykseen, että onko tässäkin markkinassa kaikista riskeistä huolimatta se sijoitusvarallisuus, vaikkapa osakemarkkinoilla, sittenkin kaikista riskeistä huolimatta se paras vaihtoehto. Se argumentti oli 2010-luvulla, että kun korkomarkkinoilta ei saa tuottoa, niin otetaan edes osingot sitten osakemarkkinoilta. Mutta niin kuin nähtiin Q3-tuloskaudella yhtiöiden tuloskunnosta ja osingonmaksupotentiaalia ja näkymien kehityksestä, niin tässä markkinassa mä uskallan väittää, että tästä eteenpäin perusskenaario 2-3 vuotta on se, että jos ei finanssivarallisuutta muodossa tai toisessa kotitaloudella ole, niin se nettovarallisuuden arvo laskee ja inflaatio huomioiden se ostovoima laskee vielä enemmän. Eli tietyllä lailla vaikka ymmärrettävistä syistä monella kotitaloudella on todella vaikeaa nyt säästää ja sijoittaa, niin jos haluaa miettiä tämän pahimman talousjakson ylitse siihen, että miten pystyy sitä omaa ostovoimaa, elintasoa, varallisuusasemaa kenties kasvattamaan, niin mun on äärimmäisen vaikeaa nähdä, että se talletustileiltä tai asuntomarkkinoilta se nopea nousu tulee pikemminkin sitten riskisempää sijoitusmarkkinaa. Toki jokaisen pitää miettiä se oma riskinottohalukkuutensa, mutta siinä maailmassa, missä me ollaan oltu vuosia ja jopa vuosikymmeniä Suomessa, että se on varmaa tuottoa ikään kuin maksaa omaa asuntolainaansa pienemmäksi. No me nähtiin 2010-luvulla, että maantieteelliset erot kasvukeskusten ja muun Suomen välillä erkaannutti sen, että muualla Suomessa ei välttämättä asuntovarallisuus enää kasvattanutkaan arvoa siinä määrin, mutta nyt tämä sama koskee myös kasvukeskuksia, eli se oman asunnon lyhentäminen, niin sitä sijoitukseksi kutsuminen, niin se on entistä kyseenalaisempaa. Jokaisen Oksaharjun osavuosikatsauksen lopussa aina mietitään, että mitä lähitulevaisuudessa ja vähän pidemmälläkin tapahtuu. Ja meillä on oikeastaan joka kerta ollut näillä slaideilla aina toi geopolitiikka ja musta joutsen, eli tämmöiset riskit, mitkä periaatteessa saattaa eskaloitua tai ylipäätään ilmestyä jostain yhtäkkiä ja täysin arvaamatta, mutta mitä tämmöisiä riskejä tai mahdollisuuksia sä tällä hetkellä näet markkinoilla, kun mennään vuoteen 2023?
No kyllä tässä ennen kaikkea nyt nähdään se jakautuminen, että kuluttajamarkkinoilla toimivat yhtiöt, niin ne on varsinkin Euroopassa, varsinkin Suomessa tästä eteenpäin vaikeuksissa, kun kuluttajien fokus menee entistä enemmän välttämättömyyskulutukseen kuin tämmöiseen harkinnanvaraisempaan kulutukseen, mitä sitten pandemiassa vaikka nähtiin, kun etäily ja kotoilu lisääntyi ja rahoja säästyi sitten matkustamisesta ja tapahtumissa käynnistä ja muusta. Nyt se raha menee viitekorkoihin, kasvaviin sähkölaskuihin, kasvaviin ruokalaskuihin. Ennen kaikkea nyt siis yli 40 vuoteen korkein inflaatiokehitys, se automaattisesti varsinkin pörssiyhtiötasolla pyritään viemään lopputuotteiden hintoihin, on ilmeistä, ja kuten havaittiin Q3, niin liikevaihdot kasvavat sen inflaatiokehityksenkin kautta, mutta se merkittävin haaste on se, että missä kohdassa yhtiön arvoketjua ne kasvaneet kustannukset niin kuin jäävät maksettaviksi. Ja me ollaan nähty, että Helsingin pörssissä nyt Q3 suuryhtiöt niin pystyivät itselleen liikevaihdon kasvua nopeammin kasvattamaan myös tuloksiaan mediaanina. Eli pörssiyhtiöt ovat pystyneet taklaamaan omat nousevat kustannuksensa siirtämällä ne sitten muualle arvoketjussa. Toki, kuten olen tässäkin jo moneen kertaan maininnut, niin kotitaloudet kantaa niin kuin kohtuutonta taakkaa siitä, että lähestulkoon koko sen arvoketjun, on se raaka-aine, jakelu tai valmistaminen, markkinointi, myynti, niin heidän kaikki kasvaneet kulut vyörytetään sitten sinne maksavalle asiakkaalle. Mutta me ollaan nähty se, että toistaiseksi niin kamelin selkä ei ole missään vaiheessa ketjua katkennut, osaltaan sitten myös liittyen tähän pandemian aikaan, eli tuotannossa on ollut pullonkauloja. Vaikka hinnat on noussut merkittävästi tänä vuonna, niin on edelleen tiettyjä tuotteita ja varsin palveluita, joita sitten ei välttämättä rahallakaan saa, vaan on saatavuusongelmaa, toimitusviivettä ja kaikenlaista pullonkaulaa. Et se on niin kuin osaltaan tämä pandemia pahentanut niin kuin nykyistä inflaatiokehitystä, että se on tuonut, kuten sanoin, finanssimarkkinainflaation tähän reaalitalouden inflaatioon, ja kun yleensä taantumaan tai hidastuvaan talouskasvuun mennään siten, että kun talouskasvun hidastuminen havaitaan, niin yhtiöt lähtevät purkamaan ja pienentämään omia varastotasojaan, jotta ne eivät sitten heikomman kysynnän aikana joutuisi ikään kuin rahoittamaan omilla hyllyillä seisovaa valmista varastoa, niin nyt ei semmoisia varastotasoja ole juuri ollut monellakaan toimialalla, koska ollaan myyty ei-oota näiden pandemian pullonkaulojen osalta. No, toinen tähän inflaatiokehitykseen luontaisesti liittyvä on keskuspankkipolitiikka, joka on siis inflaation torjunnassa tällä hetkellä, mutta se, että kuinka nopeasti inflaatio saadaan talttumaan, koska markkinoilla nyt oikeastaan puhuttiin sitten osakkeista tai yrityskaupoista tai asunnoista tai mistä vaan sijoituskohteesta, niin korkojen nousu on ollut tänä vuonna se, mikä on pudottanut arvostuskertoimia. Ei niinkään yhtiöiden kannattavuuksia, mutta arvostuskertoimia. Niin missä vaiheessa markkina näkee, että keskuspankki pystyy niin kuin numero 1 lopettamaan korkojen nostamisen ja numero 2 kenties lähtemään pudottamaan niitä. Ja inflaatio on se tärkein yksittäinen mittari, mitä sitten markkina seuraa, koska se on keskuspankin niin kuin päämandaatissa pyrkiä hintavakauteen inflaatiota hilliten. Ja markkina kun pyrkii joskus väärin ennakoimaan, mutta joskus myös oikein osuen, katsomaan 6-12 kuukautta eteenpäin tulevan keskuspankkipolitiikan kehityksen, niin se voi hyvin olla, että me ollaan ehkä osalla markkinoita nähty syys-lokakuussa jo tämän syklin pohjakosketus osassa tai pahimmillaan kaikissa se voi olla vielä edessä, mutta joka tapauksessa siinä vaiheessa, kun keskuspankkipolitiikka kääntyy taas sille mallille, että iltauutisissa kerrotaan keskuspankin laskeneen korkoja, niin tehokkailla markkinoilla on perusteltua olettaa, että markkina on pohjannut jo selvästi sitä ennen. Eli silloin, kun uutiset ovat olleet vielä synkkiä ja tulevaisuus on ollut epävarma. Tähän vielä kolmantena eurokriisi, joka noin 10 vuotta sitten vähän reilu käynnistyi todenteolla finanssikriisin jälkeen Etelä-Euroopan valtioiden tarvittua erilaisia tukipaketteja ja EKP:n julkistettua erilaisia ohjelmiaan. Se voi palata agendalle, koska nyt me ollaan nähty, että pelkästään Euribor-korot eivät nouse, vaan myös valtionlainojen korot nousevat. Ja jos mietitään sitten tätä ylipäätään eurooppalaista tai suomalaista valtion taloutta, missä on ikääntyvä väestö, heikko pitkän aikavälin talouskasvu ja monenlaisia rakennehaasteita, niin se velkamäärä, mihin tämä nouseva korkokäyrä kohdistuu, niin se on paljon suurempi velkamäärä monessa maassa, Suomi mukaan lukien, kuin oli silloin reilu 10 vuotta sitten eurokriisin käynnistyessä. Ja nytkin meillä on sitten Suomessa eduskuntavaalit tulossa ensi vuoden agendalla, niin tietyllä
tietyllä lailla kotimarkkinoita koskien, joskin Helsingin pörssiyhtiöt tekevät valtaosan yleensä tuloksestaan maailmalla, mutta kotimarkkinoita koskien erityisesti, niin minkälaisella politiikalla näitä nousevia korkoja sitten lähdetään Suomessa taklaamaan, että kuluttajien ostovoima on tässä jaksossa mainituista syistä johtuen jo nyt kortilla, niin onko se entistä enemmän kortilla sen takia, että myös valtion velkaantumista pitää pystyä rahoittamaan, että tietyllä lailla niin ehkä jakson synteesi on se, että markkinoilla on hyviä uutisia pörssiyhtiötaloudesta, niiden tuloskunnosta ja osingoista, mutta meillä on edelleen erittäin monta varjoa, muun muassa tämä sotatilanne Ukrainassa, sen kehittyminen ja kuluttajaostovoima ja tosiaan kysymysmerkkinä edelleen oleva alkava talvi tai alkanut talvi Euroopassa, niin millä lailla huojentavana ei kannata kokonaisviestiä pitää, mutta sitten se pilven hopeareunus löytyy siitä, että sijoitustoiminnan tuotto-odotus, niin sehän lähtökohtaisesti on tuottoa riskien kantamisesta, että jos mennään aikakoneella vuosi takaperin, kun talouskasvuennusteet oli ylöspäin, tuloskasvuennusteet ylöspäin, osinkoennusteet ylöspäin, lainaraha oli ilmaista niin kuin marginaaliosalta ja inflaatio oli 1%, niin silloinhan tuntui turvalliselta ja nyt nähdään, että jos kaikki riskit otetaan käytännössä pois, niin mikä se pitkän aikavälin tuotto-odotus silloin on. Nyt nämä kaikki muuttujat käytännössä on tänä vuonna muuttunut toiseen asentoon, niin nyt taas riskin ottamisella on parempi tuotto-odotus. Toki joskus se riski myös realisoituu, mutta lähtökohtana niin osakemarkkinoille tuleminen on nyt huomattavasti houkuttelevampaa kuin reilu vuosi sitten. Noniin, siinä tuli taas tuhtipaketti asiaa. Ja me ollaan tässä nyt oikeastaan Jukan kanssa mietitty, että pitäisikö me ruveta tekemään tällaista vähän niin kuin tuloskausi, etkot ja jatkot tyyppistä konseptia. Eli kun nyt me ollaan ehkä katsottu enemmän sitä, että mitä tuloskaudella on tapahtunut, niin katsottaisiin myös vähän niin kuin etukäteen. Eli mitä sillä tuloskaudella mahdollisesti voisi tapahtua. Voitaisiin vähän niin kuin katsoa sitä, että mitä odotetaan ja sitten taas jatkolla katsottaisiin, eli siinä tuloskauden jälkeen sitten, että peilailla vähän, että miten nyt oikeastaan niin kuin omat arvaukset ja ennustukset meni, plus sitten voitaisiin katsoa myös, antaa vähän niin kuin suuntimaa siihen, että mitä seuraavalla tuloskaudella mahdollisesti voisi tapahtua. Eli me vähän niin kuin tihennettäisiin vaan tätä Oksaharju-kontenttia, niin tehtäisiin sitä sitten vähän niin kuin tuplamäärä. Eli saataisiin Oksaharju koko rahaa edestä, vaikka nämä ilmaisia nämä videot onkin. Mutta mitä mieltä te olette? Pistäkää peukkua, kommentoikaa tuohon videon alle, että olisiko tämmöinen uudistus tervetullut, niin tiedetään sitten, että kannattaako siihen ryhtyä. Mutta samat vanhat tutut jutut taas, eli pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, ja nyt itse asiassa myös Spotifyn puolella Oksaharju osavuosikatsaukset, eli jos ei jaksa meidän naamoja tuijotella, niin tosi se taitaa kyllä olla videona siellä Spotifyn puolellakin, mutta siellä on joka tapauksessa myös, eli menkää ottaa se kanava kanssa haltuun, ja nähdään sitten tuossa Q1 tienoilla, ehkä jopa jo ennen tuloskautta, jos niin tahdotte. Mutta ensi kertaa, morjens! Hyvää loppuvuotta ja jouluodotusta!